Tosiaan puhun sitten rasismin esittämisestä suomenkielisissä nykyromaaneissa. Tosiaan oikeastaan analysoin nyt vähän yksityiskohtaisemmin vain Riikka Pulkkisen Vierasta, koska se ei, siis muuta ei mahtunut aikaa. No, mutta oli tarkoituksena puhua vähän myös Tatovcista, koska niissä esitarkastusvaiheissa olevassa väitöskirjassa niin olen analysoinut 2010-luvun siirtolaisuusromaania Vadim Statovčin kissani Jugoslaviaa ja Tiranan sydäntä ja Riikka Pulkkisen Vierasta. Ja nyt esitelen sisänsä lyhyesti tutkimustani ja puhun sitten siirtolaisuuskirjallisuudesta, sitten kerron kaunokirjallisten teosten analyysiin soveltamastani rasismin teoriasta, joka on kuulunut alun perin sosiologiaan. Ja olen soveltanut siis kirjallisuustieteen puitteissa ja puhun sitten Riikka Pulkkisen Vierasta, koska sen tarkasteleminen rasismin esittämisen kannalta oli itsestään selvämpää kuin Statovčin romaanien, joita voi lukea myös muista näkökulmista. Ja olisin halunnut puhua lyhyesti myös Statovčin romaaneissa joistakin rasismin esittämisen piirteistä, ja oli tarkoituksena myös tehdä alustavia huomioita siitä, miten uudemmat 2020-luvulla julkaistut siirtolaisuusromaanit esittävät rasismia ehkä hieman eri tavoin kuin aiemmat romaanit, mutta nyt sitten ei siihen jää aikaa, ja esitelmä on muutenkin melkein tunnin pituinen. Tutkimukseni yhtenä keskeisenä kysymyksenä on ollut se, miten kohtataukset esittävät rasismia, ja olen kokeillut sitä, miten sosiologian alalle kuuluvaa rasismin teoriaa voi soveltaa kaunokirjallisten teosten ja rasismin esitysten analyysissä. Tutkimukseni yhtenä keskeisenä kohteena oli siis myös esimerkiksi Statovčin teosten siirtolaishenkilöhahmojen queeryyteen ja kissan Jugoslavian naiskertojan sukupuoliin liittyvän toisauttamisen tarkastelu queer-teoriaan ja sukupuolen tutkimuksiin nojautuen. Ja olen tarkastellut myös kohdataustan ryhmäkeskeisiin ajatteluun pohjautuvia asetelmia ja etnisten stereotypioiden käyttöä. Ja rasismin teorian lisäksi olen käyttänyt myös esimerkiksi stereotypian tutkimusta, joka on otettu sosiaalipsykologiasta ja tieteiden välisiksi ajateltavaa postkoloniaalista teoriaa ja tunteiden tutkimusta, ja olen käyttänyt analyyttisinä käsitteinä myös esimerkiksi rodun, etnisyyden ja kansallisuuden käsitteitä. Olen hyödyntänyt vähän kriittistä valkoisuuden tutkimusta ja kriittistä rotuteoriaa, ja olen tarkastellut myös kohtataustan poliittisia keinoja, kuten esimerkiksi olen soveltanut sitten hylkiön ja muukalaisen henkilöhahmotyyppien henkilöhahmoteoriaan kuuluvia käsitteitä. Ja olen soveltanut myös kerronnan teoriaan kuuluvia esimerkiksi epäluotettavan, erehtyväisen ja minäkertojan käsitteitä, mutta tutkimukseni fokus on ollut temaattisissa tutkimuksessa. Olen kuitenkin sisällyttänyt siihen jonkin verran myös poliittisten keinojen tarkastelun. Ja tutkimukseni kohdateokset ovat yhteiskunnallisia romaaneja, jotka käsittelevät aikalaisyhteiskunnan tai yhteiskuntien kysymystä fiktion keinoin. Ne kutsuvat monitieteiseen tarkasteluun sillä tavalla, että niiden syvällisempi analyysi ja tulkinta vaativat sosiologiasta ja sosiaalipsykologiasta otettujen teorioiden ja muiden tieteiden välisten teorioiden soveltamista kirjallisuustieteen puitteissa. Väitöskirjani on kirjallisuustieteellinen, enkä pyri tekemään väiteitä rasismista kohdataustan pohjalta fiktion ulkopuolisessa todellisuudessa, mutta kohdataukset osallistuvat kuitenkin yhteiskunnalliseen keskusteluun siirtolaisuudesta ja rasismista kaunokirjallisuuden keinoin. Siirtolaisuuskirjallisuuden kirjallinen ilmiö ja sen tutkimuksen kytkeytyvät globalisoituminen ja lisääntyneen siirtolaisuuden myötä tapahtuneisiin yhteiskunnallisiin muutoksiin. Kasvaneen siirtolaisuuden vaikutus on näkynyt kirjallisuudessa sekä siirtolaisuuden ja erityisesti siirtolaisena olemisen käsittelyssä, että myös kaunokirjallisuuden kentän monikielistymisenä ja monietnistymisenä. Ja esimerkiksi Eila Rantanen ja Hanna-Liina Nissilä nykyään Määttä on sitä mieltä, että eurooppalaisessa nykykirjallisuudessa on huomattavissa monikulttuuristumisen vaihe, jossa
muuttoliikkeiden etnisten yhteisöjen ja kulttuuristen sekoitumisten kuvaukset ovat nousseet entistä näkyvämpään asemaan, ja Suomessa lirioisten kirjallisuuden alle kuuluva siirtolaisuuskirjallisuus alkoi erottua omana kirjallisena ilmiönään 1990- ja 2000-luvuilla. Niin sanottu transnationaalinen käänne sijoituu siis Suomessa kirjoitetussa kirjallisuudessa, jonka termiä on käyttänyt myös esimerkiksi Oli löytty tähän kyseiseen aikaan, ja 90-luvulta lähtien on yritetty irrottautua kansallisesta ja nationalistisesta kehyksestä myös kirjallisuuden tutkimuksessa. Ja tietenkin se, että eri maiden kirjallisuuksena hahmotellut kirjallisuudet ovat saaneet vaikutteita muiden maiden kirjallisuuksina. Hahmotelluista kirjallisuuksista ei ole uusi ilmiö, vaan se on ollut aina näin. Ja myös se, että kaunokirjalliset keinot ovat kansainvälisiä. Ja myös vertailevaa tutkimusta on tehty kirjallisuustieteissä paljon. Vaikka tutkimukseni kahden kohdateoksen Kissani Jugoslavian ja Tiranan sydämen kirjoittaja Petim Statovci on siirtolainen etniseltä taustaltaan Kosovon albanialainen, en ole ottanut tätä huomioon hänen taustansa tarkastelussa. Ja vieraan kirjoittaja Riikka Pulkkinen on lainausmerkeissä etninen suomalainen, mutta en kiinnitä huomiota hänenkään taustansa. Kohtataustan valinnassa pyrin siihen, että mukana olisi sekä siirtolais- että ei-siirtolaiskirjailijoiden teoksia, koska halusin tarkastella niitä siirtolaisromaaneina temaattisin perustein kirjailijan biografiasta, etnisyydestä ja äidinkielestä riippumatta. En siis ole tutkinut teoksia biografisin perustein ymmärrettynä maahanmuuttajakirjallisuutena, koska sellaista tutkimusta on jo tehty jonkin verran, ja silloin kun keksin tämän aiheen, vaikutti sieltä, että temaattisesti ymmärretyn siirtolaisuuskirjallisuuden tutkimuksen kohdalla oli Suomessa tehtyissä kirjallisuuden tutkimuksissa tutkimusaukko. Pidän toki hyvin tärkeänä myös maahanmuuttaneiden siirtolaiskirjailijoiden teosten tutkimusta, niiden nostamista tieteellisen ja muun yleisön ja kirjallisuuden kanoniin, mutta näin tarpeelliseksi myös siirtolaisuuskirjallisuuden temaattisen tutkimuksen edistämistä. Toisaalta viime aikoina olen eikä huomannut sellaisen kehkeytymislinjan, että siirtolaisena olemisesta kirjoittavat enemmän siirtolaiset tai siirtolaistaustaiset kirjailijat, kun taas aiemmin esimerkiksi 90- tai 2000-luvulla ilmeisesti enemmän kuin etnisten suomalaisten kirjoittamia siirtolaisuuskirjallisuutena luettavia teoksina. Ja ehkä sen syynä voi olla vaikka se, että viime vuosina on pyritty antamaan etnisillä vähemmistöillä omaa ääntä, ja siirtolaisten tai siirtolaistaustaisten kirjailijoiden kirjoittamaa siirtolaisuuskirjallisuutta on ehkä pidetty autenttisempana ja uskottavampana, eikä niissä teoksissa yleensä ole mahdollisesti ongelmallisia esimerkiksi stereotypioihin rakentuvia esityksiä, tai jos niitä on teokset asettavat, niin kriittiseen tai ironiseen valoon. Ja yhtenä syynä siihen, että siirtolaisuuskirjallisuutta kirjoittavat ensisijaisesti siirtolaiset, on myös se, että kirjailijat kirjoittavat vain usein itsensä lähellä olevista ja heillä tutuista tai heitä jollain tavalla koskevista aiheista. Ja esimerkiksi 90- tai 2000-luvulla lapsena tulleiden siirtolaisten joukossa voi olla nyt kirjailijoita tai myöhemminkin tulijat voivat toki kirjoittaa suomeksi, ja joidenkin kirjailijoiden suomeksi julkaistut teokset on käännetty munkielisistä käsikirjoituksista. Esimerkiksi Hassan Blasim kirjoittaa arabian kielellä, ja hänen teoksensa on julkaistu Samsa Päätösen suomannoksina. Ja myös Lois Armasin Flora-romaani on esimerkiksi käännetty englanninkielisestä käsikirjoituksesta, ja sen kääntäjänä oli Maria Lyytinen, siis siirtolaisuus. Kirjallisuuden käsitteellä olen kehystänyt mun analyysit. Sarah Frank käyttää maahanmuuttajakirjallisuuden tai siirtolaiskirjallisuuden, eli migrant literature termin sijaan termiä migration literature, jonka suomennan siirtolaisuuskirjallisuudeksi, ja ymmärrän siirtolaisuuskirjallisuuden Frankin tapaan sekä tekstin sisäisiin temaattisiin ja muodollisiin piirteisiin että tekstin ulkopuolisiin voimiin, kuten yhteiskunnallisiin prosesseihin perustuvaksi ilmiöksi. Ja olen samaa mieltä Frankin kanssa siitäkin, että myös
ei siirtolaiset kirjailijat, jotka rakentavat teoksissa näsityksiä kosmopoliittisista, transnationaalisista tai hybridisistä yhteiskunnallisista olosuhteista ja kirjoittavat ihmisten maantieteellisestä ja kulttuurisesta siirtymisestä voivat olla siirtolaisuuskirjallisuuden tuottajia. Myös Satu Gröndahl ymmärtää siirtolaisuuskirjallisuuden temaattisesti ja tarkoittaa sillä kirjallisuutta, joka nostaa esiin monikulttuurisen yhteiskuntaan, siirtolaisuuteen ja esimerkiksi identiteettiin liittyviä kysymyksiä tai reflektoi jollain tavalla diskurssiin pluralismista ja etnisyydestä. Rantanen luettelee useita aiheita, jotka esiintyvät toistuvasti siirtolaisuutta käsittelevässä Suomessa ja Ruotsissa kirjoitetussa kirjallisuudessa. Hän tarkastelee nimenomaan siirtolaiskirjailijoiden teoksia, mutta hänen luettelemansa aiheet ovat mielestäni ominaisia myös ei-siirtolaisten kirjailijoiden siirtolaisuuskirjallisuuteen laskettavilla teoksilla, ja nämä aiheet tyypillisiksi myös 2010-luvun suomenkielisillä siirtolaisuusromaaneilla ja lukemallani muulle siirtolaisuuskirjallisuudella, novelleilla, runoilla ja esseillä esimerkiksi. Ja tällaisia aiheita ovat esimerkiksi etnisten ja kulttuuristen vähemmistöjen syrjitty asema työelämässä ja koulussa, kulttuuristen konfliktit ja etnisten erilaisten kulttuuritapojen kuvaaminen ja vertailu, kulttuuristen identiteettien ja kielten pohtiminen ja siirtolaisten yhteydet heidän entisen kotimaansa asukkaisiin, siirtolaisten nuoremman sukupolven ja lasten muuttunut arvomaailma ja sukupolven väliset erot ja ristiriidat ja erilaiset käsitykset sukupuolirooleista. Nämä aiheet saavat tärkeän roolin myös tutkimukseni kohdateoksissa, jotka käsittelevät esimerkiksi myös rasismin kokemuksia. Ja rasismin kokemukset voi nähdä siirtolaisuusromaanian yhtenä useissa suomenkielisissä nykyromaaneissa esiintyvänä temaattisena piirteinä. Siirtolaiskirjailijat, siirtolaistaustaiset tai siirtolaiskertojat ja siirtolaistaustaiset tai heterodiageettiset kolmannen persoonan kertojat kertovat omista ja muiden siirtolaishenkilöhahmoja rasismin kokemuksista. Väitöskirjani käsittelemieni teosten lisäksi esimerkiksi myös Satu Vesantolan En palaa takaisin koskaan luulen romaanissa, Koko Hubaran väkissä, Kashmir Lokugen ja Hyppe Salmen Ilmatilaa romaanissa ja jonkin verran myös Loisarmasin Flurassa siirtolaisiin kohdistuvaa rasismia ja muiden teemojen rinnalla tietenkin käsittelevät esimerkiksi Susinukke Kosolan runokokoelma, Tikko Kohubaran esseekokoelma, Ruskaat tytöt, Ujuni Ahmedin ja Elina Hirvosen tytöillä, jotka ajattelevat olevansa yksin esseemäisistä kirjoituksista koostuva oma elämä kerrallinen muistelmateos, Maria Peuran novellikokoelma, Tunkeilijat ja Nura Farahin novellikokoelma, Lumimaa. Eli rasismin kokemusten käsittelyyn noussut esiin suomenkielisen nykykirjallisuuden muissakin lajeissa kuin romaanissa ja myös Suomessa kirjoitetussa, ei suomenkielisessä nykykirjallisuudessa, kuten esimerkiksi ruotsiksi kirjoittavan venäläistaustaisen Zinaida Lindénin Valenciana novellikokoelmassa, joka on suomennettu nimellä Rakous kolmeen appelsiiniin ja Ahmed Zaidanin kaksikielisessä runokokoelmassa Kotimaa Homeland, mutta niihin mä en ole perehtynyt, koska olen tutkinut suomenkielisiä teoksia. Rotu-termin laitan lainausmerkkeihin, koska pidän erityisen tärkeänä sen rakennelmallisuuden korostamista termin kielteisten konnotaatioiden vuoksi. Imperialismin ja kolonialismin aikana ajatusta ja roduista käytettiin oikeuttamaan eurooppalaisten valtioiden kamppailua siirtomaiden hallinnasta ja rakentamaan kuvaa eurooppalaisten ylämyydestä suhteessa siirtomaiden asukkaisiin. Ja alun perin rotuajatteluun pohjautunut rasismi on edelleen läsnä jossakin määrin ja jossakin muodossa kaikissa, melkein kaikissa yhteiskunnissa. Vaikka tutkimuksessa rodun käsitettä on joskus yritetty välttää ja korvata se esimerkiksi etnisyydellä, mielestäni se on niin spesifi käsite, ettei sitä voi korvata muulla, vaan rotua voi käyttää analyyttisena käsitteenä, jos korostaa, että ei ymmärrä sitä essentialisoivasti, eli olemuksellistavasti tai biologisesti, vaan pitää sitä yhteiskunnallisena ja kulttuurisena rakennelmana. Ja olen samaa mieltä esimerkiksi Rogers Brubakerin ja Frederick Cooperin kanssa sitä, että esimerkiksi
rodun etnisyyden ja kansallisuuden käsitteiden käyttö analyyttisinä käsitteinä ei tarkoita niiden hyväksymistä sinä essentialisoivassa merkityksessä, jossa niitä usein käytetään poliittisiin tavoitteisiin. Rodullistamisesta ja rasismista on vaikea puhua, jos rodun käsitettä ei nimetä. Ja kriittisen rodun ja valkoisuuden tutkimuksen ytimessä on ymmärrys siitä, että rodun käsitteen avulla tuotetaan valtasuhteita, joita ei voi selittää muiden ihmisten kategorisoinnin pohjana toimivien tekijöiden avulla. Ja näissä tutkimuksissuuntauksissa rotu ymmärretään yhteiskunnallisesti tuotetuksi luokittelujärjestelmäksi, joka perustuu ihmisten ruumiillisiin piirteisiin ja niihin yhdistettyihin kulttuurisiin tekijöihin. Analyyseissani viittaan siis rodulla valtasuhteita tuottavan luokittelujärjestelmään ja rakennelmaan, jolla ei ole biologista perustaa ja joka on luotu yhteiskunnallisesti ja kulttuurisesti. Ja näissä yhteiskunnallisissa ja kulttuurisissa merkityksissä rotu on kuitenkin todellinen ja sillä on ollut hyvin merkittäviä, konkreettisia ja abstrakteja seurauksia ja vaikutuksia. Lisäksi rotu liittyy myös siihen, miten ihmiset identifioituvat, eli millaisiin ryhmiin he ajattelevat kuuluvansa. Rotu on rodullistamiseksi kutsutun merkityksellistämisprosessin tulos, ja rodullistamisessa tietyillä ruumillisilla tuntomerkeillä annetaan merkitys, ja niitä käytetään väestön luokittelemiseen roduiksi nimitettyihin ryhmiin, ja ruumillisiin piirteisiin yleensä liitetään myös kulttuurisia piirteitä, ja oletetaan, että kaikilla ihmisillä, joilla on tietyt ulkonäön piirteet, on myös niihin liitettyjä kulttuurisia ominaisuuksia, ja rodullistaminen perustuu ensisijaisesti ihonväriin, mutta rodullistettuihin piirteisiin kuuluvat myös esimerkiksi hiustenlaatuinen silmien ja huulien muoto. Rasismia määrittelen yhteiskunnan rakenteissa läsnä olevana ilmiönä, joka vaikuttaa merkittävästi myös yksilöiden elämään, asemaan, mahdollisuuksiin ja heidän välisiinsä suhteisiin. Keskinen Kvesha ja Seikula määrittelevät rasismin järjestelmäksi, joka luo rodullistamiseen perustuvia valtasuhteita yhteiskunnan rakenteisiin. Rasismia pidetään usein myös aaterakennelmana ja yksilöllisenä ennakkoluulona tai asenteina. Ja pidän rasismia myös näinä, mutta yksilöllisten asenteiden ja ennakkoluulojen tapauksessa on tärkeää tähdentää, että ne kytkeytyvät kuitenkin rasismin laajempaan rakenteelliseen ilmiöön, eivätkä ole siitä riippumattomia. Ja rasismiksi kutsutaan siis paitsi aatteita ja asenteita myös niihin liittyvää toimintaa ja toiminnan seurauksia. Ymmärrän rasismiksi sekä rasistisen ideologian että sen motivoiman syrjinnän ja muut rodun ajatuksiin perustuvat käytännöt ja niiden seuraukset. Ja rasismilla on monia määritelmiä, koska se ottaa erilaisia muotoja ajastoja, sosiokulttuurisesta kontekstista ja paikasta riippuen. Myös esimerkiksi Robert Miles on painottanut, että rasismi ei ole yksi ainoa muuttumaton ideologia, jonka väittämät mielikuvat ja stereotypiat pysyisivät koko ajan samoina. Hänen mielestään on monia erilaisia rasismeja ja kukin niistä on historiallisesti erityinen ja kytkeytyy omalla tavallaan kyseiseen yhteiskuntaan. Erilaiset rasismit eivät kuitenkaan välttämättä ole toisistaan riippumattomia. Esimerkiksi tietynlaiset eurooppalaiset representaatiot afrikkalaisista ovat vaikuttaneet pitkiä ajanjaksoja ja määritelmien moninaisuutta käsitellessään. Anna Rastas kirjoittaa, että rasismia määritellään eri tavoin eri tieteenaloilla ja myös tieteenalojen sisällä saattaa olla eroja sen määritelmissä, ja määritelmät luodaan tutkimuksen lisäksi myös arkipuheissa, mediassa, politiikassa ja lainsäädännössä. Tarkastellessani rasismin esityksiä olen soveltanut ilmiön eri muotoja kuvailevia käsitteitä rasismin muotoihin liittyvien termien paljoudesta. Näkyy, että kyseessä on hyvin moniulotteinen ja monikasvoinen ilmiö. Se, että tutkimukseni kohdataukset esittävät rasismia niin moniulotteisena, että sitä on syytä lähestyä näiden analyyttisten käsitteiden avulla osoittaa rasismin aiheen ja teeman korostettua roolia tarkastelemissani siirtolaisuusromaaneissa. Biologinen rasismi tarkoittaa niitä ajattelutapoja, aatteita, oppia ja ideologioita, joissa eri ihmisryhmien ja väliset erot selitetään kiinnittyvän
perimään ja biologiaan ja ihmiset jaetaan biologisiin hahmotettuihin rotuihin, biologisiin erotteluihin pohjaavaa. Rasismia on kutsuttu myös vanhaksi rasismiksi ja biologisen rasismin jonkinasteisena vastaparina on pidetty kulttuurista. Rasismia, se on rasismin muoto, joka perustuu biologisen rodullistamisen sijaan siihen, että erilaisiin rotuina hahmotettuihin ihmisryhmiin liitetään hierarkkisesti arvotettuja ominaisuuksia, siis kulttuurisia ominaisuuksia. Ja kulttuurisessa rasismissa tietynlainen kulttuuri yhdistetään johonkin rodullistettuun tai etnisen rasismin tapauksessa etnistettyyn ihmisryhmään niin luontaisena tai luonnollisena, että se vaikuttaa melkein niin olemuksellista tuota kuin biologinen rotu. Ja kulttuurisessa rasismissa sovellettu kulttuurikäsitys on yksinkertaistava, staattinen ja jykkädeterminalistinen ja kontekstiton. Kulttuurisen rasismin synonyyminä on käytetty myös uusrasismi-termiä, mutta se voi johtaa helposti sellaiseen ajatukseen, että uusi rasismi olisi korvannut vanhan, mutta se ei ole näin, vaan biologinen rasismi on edelleen olemassa ja on merkittävästi läsnä. Eikä myöskään biologista rasismia voi erottaa selvästi kulttuurisesta rasismista, koska käytännössä kulttuurierot yleensä liitetään tietyn näköisiin ihmisiin ja biologisina pidettyjen erojen, kuten ihonvärin havaitseminen ja merkityksellistäminen, ovat myös kulttuurisidonnaisia. Ja näistä syistä rasismin tutkimuksessa biologia kulttuurierottelun sijaan on alettu puhua essentialistisista eli luonnollistavista ja olemuksellistavista ajattelupuhe- ja toimintatavoista. Ja biologisen ja kulttuurisen rasismin käsitteiden ohella olen soveltanut esimerkiksi rakenteellisen rasismin ja arjen rasismin käsitteitä. Rakenteellisen rasismin olen jo maininnut, ja arjen rasismi viittaa ihmisten jokapäiväisiin rasismin kokemuksiin erilaisissa arjen vuorovaikutustilanteissa, ja se voi olla joko yksilöiden tai instituutioiden tuottamaa, ja arjen ja rakenteellinen rasismikaan eivät eroa toisistaan selvästi, niin kuin myöskään biologinen ja kulttuurinen rasismi, vaan ne punoutuvat yhteen toisiaan tuottavalla ja vahvistavalla tavalla. Väitöskirjassani olen käyttänyt arjen ja rakenteellisen rasismin käsitteitä erityisesti esimerkiksi lukiessani vierasta tendenssiromaanina, ja teos siis käsitellään sisäisesti biologista ja siihen kytkeytyvää kulttuurista rasismia kolmen yksilötarinan muodossa, kun taas Statovčin teosten siirtolaishenkilöhahmot kokevat enemmän etnistä ja siihen liittyvää kulttuurista rasismia. Olen ottanut aineistoon Pulkkisen teoksen myös siksi, että se vaikutti didaktisuutensa eli opettavuutensa toki erilaiselta kuin Statovčin moninaisia tulkintoja mahdollistavat romaanit, joiden analyysi vaati sen pitempää miettimistä, miten ne hyödyntävät yhteiskunnallisia diskursseja. Ja pidin tärkeänä myös nostaa tutkimuksen kohteeksi sellainen teos, jossa ei-valkoiseksi rodullistettu naiskertoja pohtii rodullistamista ja rasismista paljon, mutta itsekään ei pysty olemaan aina ja johdonmukaisesti antirasisti. Ja vieraassa afrikkalaiseksi rodullistettu siirtolainen lapsihahmo koki tarinamaailman Helsingissä rasismin äärimmäisen muodon, etnisyydeltään tarkemmin määrittelemätön 7-vuotias tyttö Jasmina joutuu koulukavereiden rasistisen kiusaamisen ja väkivallan uhriksi, minkä seurauksena hän on viikkoja kuumassa hengenvaarallisessa tilassa. Myös teoksen minäkertoja Maria on ei-valkoiseksi rodullistamisen ja rasismin kohteena, koska hänen äidillään on afrikkalais-amerikkalaiset juuret. Ja äidin isoäiti on kotoisin jostakin tarkemmin määrittelemättömästä Afrikan maasta. Kerran on nykyhetkessä ja edesmennyt rintasyöpään Marian varhaisteini-iässä kuollut. Äiti on kotoisin New Yorkista ja muuttanut Suomeen Marian etnisen suomalaisen isän takia. Ja Maria pohtii rasismia avoimesti ja korostetun paljon ja hahmottaa tapahtumia muiden henkilöhahmojen käytöksen ja oman käytöksensä toistuvasti sen kehyksessä. Hänen kiinnostuksensa taustalla ovat hänen oman alkuperänsä ja hänen äitinsä rasismista ja eksotisoinnista kumpuavat kokemukset sekä äidin kuoleman jälkeen epäselviksi jääneet kysymykset ja hänen kulttuurisesta ja rodullisesta identiteetistään ja hänen suhtautumisestaan ja alkuperänsä.
lapsuuttaan ja teini-ikänsä muistelevissa kertomuksissa Maria kuvaili myös omia ei-valkoiseksi rodullistamisen ja rasismin kokemuksiaan, mutta ne eivät kuitenkaan ylitä arjerasismin nimittelyn ja poissulkemisen muodossa ilmenevää tasoa toisin kuin Jasminan hänen rotunsa ja siirtolaisuutensa takia suuntautuva toiseuttaminen. Ja vieras käsittelee rasismia monipuolisesti yksilön ja yhteiskunnan rakenteiden tasolla henkilöhahmoihin kohdistuvan rasismin esittämisen ja rasismikeskeisesti ajattelevan minäkertojan käytön avulla. Ja Marian ajatukset omasta ja muiden henkilöhahmojen rasistisuudesta sekä muiden henkilöhahmojen asenteiden esittäminen tarjoavat siis mahdollisuuden käsitellä rasismia näin monipuolisesti ja nostaa esiin esimerkiksi erilaisia rasismikäsityksiä ja asenteita siihen ilmiöön. Romaanissa rasismia esitetään henkilöhahmojen ajattelun ja puheen tason lisäksi myös toiminnan tasolla. Ja rasismin käsittely tapahtuu myös tarinamaailman Suomessa ei-valkoiseksi rodullistamisen ja rasismin kohteena olevan arvoetaan antirasistisen minäkertojan rasistisen ajattelun puheen ja toiminnan esittämisen kautta toisessa sosiokulttuurisessa kontekstissa tarinamaailman Yhdysvalloissa. Maria pyrkii olemaan antirasisti, mikä näkyy eniten hänen ystäväkseen kutsumaansa Jasminaan kohdistuvan rasistisen kiusaamisen ja väkivallan yhteydessä. Ja antirasistisuudella tarkoitan rasismista ja irtisanoutuvaa ja sitä vastustavaa ajattelua, puhetta ja toimintaa. Alistair Bonnetin mukaan antirasismi asettuu vastakkain rasismin kanssa, pyrkii vähentämään sitä tai hävittämään sen, ja antirasismi haastaa rodullistettujen ja etnisten ryhmien stereotypisoinnin ja luonnollistaminen, sen jo pyrkii ja kykenee tunnistamaan rasismin. Ammatiltaan on Maria on pappi, mikä on tärkeä osa hänen identiteettiään, mutta kerronnan aikana hän menettää uskonsa ensisijaisesti Jasminan kokeman väkivallan takia ja irtisanoutuu lopulta virastaan. Jasminan kohdistuva päällekarkausta edeltävässä kiusaamis- ja uhkailuvaiheessa Maria tekee parhaansa estääkseen tilanteen pahenemisen, mutta todisteiden ja rikoksena pidettävän teon puutteessa hänen oikeutensa puuttua ovat rajallisia. Maria kertoo huolistaan esimerkiksi esimiehelleen teoksessa nimettömäksi jäävälle kirkkoherralle, joka vähättelee ongelmaa ja ylipäätään rasismin merkitystä ja ilmaisi myös omia rasistisia ajatuksiaan. Jasminaan kohdistuvan hyökkäyksen jälkeen Maria lähtee suunnittelematta ja läheiselleen aviomiehelleen isälleen ilmoittamatta New Yorkiin. Hänen matkansa on traumoista johtuva pakomatka, jonka taustalla on myös hänen avioliittonsa kriisiytyminen. Toisaalta Maria lähtee matkalle myös etsimään juuriaan tutustumaan afrikkalais-amerikkalaisiin kulttuuriin ja äitinsä kotikaupunkiin. Ja siellä hän alkaa tanssia länsi-afrikkalaisia tansseja vuokraimäntänsä ja ystävänsä afrikkalais-amerikkalaisen Melanin johdolla, joka on tanssiopettaja. Maria kertoo tanssineensa lapsena ja teininä balettia ja myös iskirjan kansikuvassa on sen takia tanssiva naishahmo, koska Maria tavoittelee afrikkalaisilla tansseilla muun muassa vapautunutta olua. Nämä tanssit voi nähdä baletin vastakohdiksi, koska se aiheutti hänellä kivun ja vaati itsensä kontrolloimista. Ja tätä tanssin tuottamaa vapautuneisuutta voisi tulkita myös osaksi Marian afrikkalais-amerikkalaisen identiteetin etsimistä palaamalla ja juurinsa ja tutustumalla esimerkiksi äitiinsä rakastamiinsa tansseihin, mutta enimmäkseen Maria esiintyy suhteessaan afrikkalais-amerikkalaisiin henkilöhahmoihin valkoisen kolonisoijan roolissa, ja hän omaksuu esittämästään afrikkalais-amerikkalaisesta kulttuurista vain tietyt elementit saavuttaakseen omat henkilökohtaiset tavoitteensa. Toisaalta hän tuntee, että ohjatessaan häntä tanssiharjoituksissa Melanie harjoittaa hänellä valtaa ja käyttää hänen ruumistaan jonkinlaisena välineenä omien traumojensa käsittelyyn, ja näin voi tulkita, että tanssiharjoitusten aikana Maria joutuu kolonisoidun rooliin, eli kolonisoijan ja kolonisoidun väliset
roolit vähän myös liikkuvat ja välillä kääntyvät toiseen suuntaan Marian suhteissa afrikkalais-amerikkalaisiin henkilöhahmoihin. Maria tapaa yhdessä rituaalisessa tanssitilaisuudessa tuntemattomaksi kutsumansa afrikkalais-amerikkalaisen miehen, johon hänellä on pelkän seksiin pohjautuva suhde ja jonka nimeä Maria ei edes kysy, koska ei halua tietää hänestä mitään. Maria kuulee Melanin afrikkalais-amerikkalaiselta naapurilta, että Melanialla oli poika, joka katosi noin 2-vuotiaana äitinsä entisessä kotimaassa, jota ei nimetä teoksessa. Ja muutenkin suurin osa paikoista jää teoksessa tarkoituksella tarkemmin määrittelemättömäksi. Maria rakentaa Melanin pojan katoamisesta sellaisen tulkinnan, että Melani uskoo lapsensa joutuneen uskonnollisen rituaalin ihmisuhriksi. Ja kertoja tekee siis kulttuurisesti ja uskonnollisesti rasistisen tulkinnan Hatarin perustein keskustelematta siitä Melanin kanssa. Maria olettaa, että tuntemattomallakin on sama uskonto kuin hänen mielestään Melanin pojan tappaneilla ihmisillä, ja sanoo häntä välillisesti syylliseksi pojan kuolemasta, mistä puhkeaa heidän suhteensa loppuun johtava riita. Maria muodostaa siis rasistisen oletuksen tuntemattomasta siitä huolimatta, että hän tiedostaa käytöksensä rasistisuuden, ja Jasminan tapauksessa hän toimii antirasistisesti. Hän harrastaa kuitenkin seksiä tuntemattoman kanssa ilman ehkäisyä, tuli raskaaksi ja synnyttää hänellä lapsen palottuaan Helsinkiin, ja lapsen isäksi tuli Marian aviomies. Vierasta voi lukea yhteiskunnallisena ja tendenssiromaanina, jonka korkein arvomaailma on antirasistinen ja joka asettuu Marian laajan rasismikäsityksen puolelle Jasminan uhritarinalla. 2000-luvun lasten kaltoinkohtelu romaania tarkastelevassa artikkelissa on myös jo isoma on lukenut teoksen yhteiskunnallisena romaanina ja tendenssiromaanina. Hän määrittelee yhteiskunnallista romaania aikalaisyhteiskunnan kysymyksiä käsittelevänä lukijan ajatuksiin ja tunteisiin vaikuttamaan pyrkivänä laajasti ymmärrettynä lajina ja tendenssiromaania sen alatyyppinä tai synonyyminä, ja itse ymmärrän tendenssiromaanin yhteiskunnallisen romaanin alatyyppinä, koska tendenssiromaanit esittävät yhteiskunnallisia ilmiöitä tarkoitushakuisesti ja kantauttavasti ja käsittelevät aikalaisyhteisössä moraalisia tunteita herättäviä kysymyksiä ja pyrkivät vaikuttamaan lukijan ajatuksiin ja tunteisiin. Ja tendenssiromaani pyrkii herättämään keskustelua käsittelemästään aiheista esityksen tarkoitushakuisuudella ja kärjistyneisyydellä, ja kaikki yhteiskunnalliset romaanit eivät välttämättä sisällä tällaista kantauttavuutta tai vaikuttamispyrkimistä, jollaisen vieras sisältää. Pidän vierasta tendenssiromaanina, joka ottaa antirasistisen kannan ja pyrkii vaikuttamaan lukijan ajatteluun ja tunteisiin erityisesti Jasminan tarinalla. Tendenssiromaaneissa kerrotut tarinat ovat yhteiskunnallisen kantaottavuuden välineitä, ja Jasminan tarinaa voi ajatella antirasistisen kannanoton välineeksi, ja teos asettuu siis myös rasismin yhteiskunnallisen ilmiön tärkeyden painottamisen kannalle sillä tarinan elementillä, että Marian oletus Jasminan kohdistuvan kiusaamisen ja väkivallan rasistisesta motivaatiosta osoittautuu oikeaksi. Siis vaikka Maria toimii antirasistisesti puolustaessaan Jasminaa, hän kohtelee tuntematonta rasistisesti ja muodostaa rasistisia oletuksia myös Melanin pojan kohtalosta ja myös Jasminan perheistä. Siis voi kuitenkin ajatella, että teoksen lopussa Marian ajattelu ja toiminta muuttuvat yhä antirasistisemmaksi, koska hän synnyttää tuntemattomalla lapsen ja hyväksyy ja näki vierouden myös yleisesti ottaen arvona. Ja näin ollen hänen tarinansa voi pitää tendenssiromaanissa kerrottuna esimerkillisenä tarinana. Ja Marian rasismikeskeisellä ajattelulla tarkoitan sitä, että hän tulkitsee niin omaa ajatteluaan, puhettaan ja toimintaansa kuin muiden henkilöhahmojen puhetta ja toimintaa ja tapahtumia rasismin, rodullistamisen ja kolonialismin toisiinsa nivoutuvissa kehyksissä. Hän ei kuitenkaan aina selitä muiden henkilöhahmojen asenteita ja käytöstä rasistisuudella, vaan esimerkiksi samassa seurakunnassa työskentelevän diakonissan vihamieliseksi kuvaamansa asenteen häneen hän
selitti oman liberaalin uskon tulkintansa herättämällä paheksunnalla, toisaalta muualla saman tai jonkun muun diakonissan kielteisen suhtautumisen syyksi. Maria olettaa sitä, että diakonissa pitää häntä sopimattomana eksegiittinä hänen alkuperänsä vuoksi. Ja Jasminen tapauksessa Marian oletus osoittautuu kuitenkin ihan oikeaksi, ja myös Marian oman ajattelunsa ja puheensa ja toimintansa rasistisuudesta tekemät tulkinnat ovat perusteltuja. Joskus hänen tulkintansa muiden henkilöhahmojen rasistisuudesta ovat kuitenkin mielivaltaisia tai ainakin hypoteettisia, eikä mikään todista niiden paikansa pitävyyttä ja siitä näkökulmasta, että hänen arvonsa ja havaintonsa eivät aina sovi yhteen teoksen arvojen kanssa. Siis Maria voi ajatella epäluotettavaksi ja kertojaksi silloin, kun hän ajattelee, puhuu ja toimii rasistisesti. Toisaalta voi esittää myös tulkinnan, että arvoiltaan ja pyrkimykseltään hän on koko ajan antirasistis, vaikka joissakin tilanteissa hän epäonnistuu ajattelemaan, puhumaan ja toimimaan näiden arvojensa ja tavoitteidensa mukaisesti. Ja Maria voi pitää epäluotettavana kertojana myös James Fallonin mallin mukaan arvioinnin ja tulkinnan akselilla sen takia, että hänen rasismiin keskittyvä ajattelunsa joskus tuottaa hypoteettisia tulkintoja, ja joissakin kohdissa hän johdattaa lukijan harhaan, ja mulloin taas hänen arviointinsa ja tulkintansa pitävät kuitenkin paikansa, ja olen tulkinnut Mariaa ensisijaisesti epäluotettavaksi kertojaksi, mutta olen nostanut esiin myös sen tulkintamahdollisuuden, että hän olisi erähtyväinen kertoja. Greta Olsonin mukaan erähtyväistä kertoja estävät havaitsemasta tarkasti pikemminkin ulkoiset olosuhteet kuin hänen äättiset tai esimerkiksi intellektuaaliset puutteellisuutensa. Ja vieraan Maria tästä näkökulmasta on mun mielestä rajatapaus, koska hänen rasismikeskeisen ajattelunsa voi nähdä hänen ominaisuuksiinsa kuuluvana, minkä takia hän olisi epäluotettava kertoja, mutta joissakin tilanteissa hän tulkitsee kuitenkin henkilöhahmojen käytöstä oikein ja juuri tämän ajattelutapansa ansiosta, eli hänen erähtyväisyyttään sitten voi pitää tilanteellisena. Siis itse olen lopulta tulkinnut Maria epäluotettavana kertojana, mutta en sulje pois toistakaan tulkintamahdollisuutta. Tuossa on esimerkki epäluotettavan kertojan kärjistetystä esityksistä tarinamaailman yhteiskunnista. Maria arvioi, että New Yorkissa Kolumbuksen patsas näki tuskin näki siis sellaista lapseen kohdistuvaa väkivaltaa, jollaista Jasmina on juuri kohdannut Helsingissä. Se, että Maria tulkitsi suhdettaan tuntemattoman muun muassa rasismin ja kolonialismin kehyksessä, kuitenkin osoittaa, että hän tiedostaa rakenteellisen rasismin läsnäolon ja merkittävyyden myös tarinamaailman Yhdysvalloissa. Ja Kolumbuksen patsa on maininta tällaisessa implisiittisessä, mutta kuitenkin selvässä vertauksessa on luettava ironiana, sillä Kolumbuksen tutkimusmatkat olivat Amerikan eurooppalaisen valoituksen ja imperialismin lähtökohtia. Ja Bootin mukaan ironia on epäluotettavan kertonnan keskeisiä keinoja, koska se luo salaisen sopimuksen sisäistäkijän ja oletetun lukijan välillä ja toimii mukaan ottamisen ja poissulkemisen välineenä, koska se sulkee pois epäluotettavan kertojan sisäistäkijän ja oletetun lukijan jakamista tiedoista. Ja tässä kohdassa siis näin Marian epäluotettavaksi kertojaksi, ja hän on epäluotettava arvioinnin akselilla ja jossakin määrin myös arvojensa kannalta, ja koska hän vähättelee rasismin merkittävyyttä tarinamaailman Yhdysvalloissa tai New Yorkissa. Ja tämä ei voisi tapahtua, jos hän pitäisikin ne johdonmukaisesti antirasistisista arvoistaan, jotka olisivat yhdenmukaisia teoksen arvojen kanssa, ja sitten hän olisi luotettava kertoja. Ja toiseksi syyksi siihen, että Maria huomioi New Yorkissa rakenteellista rasismia vähemmän kuin voisi olettaa hänen rasismikeskeisen ajattelutapansa pohjalta. Mä ajattelen sitä, että Marian rodullinen identiteetti muuttuu New Yorkissa ei-valkoisesta valkoiseksi tai vähemmän valkoisesta enemmän valkoiseksi, ja silloin hän siellä hän ei ole rodullistamisen ja rasismin kohteina, vaan niiden harjoittajana, ja yhdysvaltalaisen yhteiskunnan rodullistamiseen perustuvia epäkohtia ja hän ei kommentoi suoraan toisin kuin Suomen tapauksessa.
Vaikka yhtäältä Maria on epäluotettava kertoja, toisaalta rodullistumisen ja rasismin kokemustensa takia ja myös niin kuin tällaisten, esimerkiksi äitinsä tällaisten kokemusten havaitsemisen takia hän on rodullistamista ja rasismia koskevan tiedon näkökulmasta epistemologisessa etuasemassa, eli tietää näistä ilmiöistä enemmän kuin esimerkiksi kirkkoherra, joka ei ole ollut rodullistamisen tai rasismin kohteena. Ja identiteetti on nähty tutkimuksessa mahdollisena tiedonlähteenä. Ja sitten on ajateltu, että johonkin identiteettiin kytkeytyvät sopivasti tulkitut kokemukset siis voivat tuottaa aitoa tietoa. Ja tämä epistemologinen etuasema luo jännitteen suhteessa Marian epäluotettavuuteen. Ja Jasminan tapauksessa Maria tekee kuitenkin siis paikansa pitävän tulkinnan, vaikka mikään ei viittaa esimerkiksi siis selvästi kiusaamisen rasistisuuteen. Esimerkiksi Jasminan hänellä näyttävässä Mä tapetan sut huora -tapaukouksen sisältävässä lopussa ei ole viittausta kiusaamisen ja uhkailun rasistiseen motivaatioon ja siitä, että koulukaverit nimittelevät häntä terroristipänikaksi. Jasmina ei kerro Marialle, vaan tämä saa tietää sen vasta kerronnan nykyhetkessä Jasminan päiväkirjasta, jonka Maria luki New Yorkin matkalla, josta taus sisältää katkelmia. Jos Maria mietti kuitenkin Jasminan kiusaamisen yhteiskunnallisia, uskonnollisia, radullisia ja vihaan liittyviä syitä hänen sanojensa mukaisesti. Ja Maria kertoo kuitenkin takautuvasti tapahtumista Jasminan käytöksestä ja sanoista ja niin hiljaventääkseen kerronnan nykyhetkessä omaa syyllisyyden tuntuaan sisällaista vaikutelmaa tavoitellen, ja ettei hän voinut olla varma Jasminan kohdistuvan uhan tai kiusaamisen totuudesta, vaan Jasminan sanat ja käytös antoivat aihetta sellaiselle tulkinnolle, jonka mukaan tyttö olisi vain keksinyt kaiken, mutta Marian kerronnan perusteella Jasminan käytöksessä on kuitenkin pelkoon viittaavia piirteitä. Ja Maria menee kouluun keskustelemaan Jasminan opettajan kanssa tytön kiusaamisesta, mutta kertoo sielläkin mahdollisuudesta, että Jasmina säpittää. Ja Maria puhuu huolista myös kirkkoherralle ja välittää keskustelun dialogin muodossa toisin kuin opettajan kanssa käymänsä keskustelun, mikä korostaa Marian ja kirkkoherran dialogin tärkeyttä tauskokonaisuuden ja rasismin esittämisen kannalta ja myös kirkkoherran luonnehtimisen kannalta, mihin palaan kohta. Auttaakseen Jasminaa ja tavoittaakseen hänen kiusaajansa Maria järjestää kirkossa keskustelutilaisuuden, jossa hän puhuu ensin yhteisön jäsenien erilaisuudesta ja toisautettujen tilanteista yleisesti ja sitten erityisesti muukalaisvihasta. Ja hän kertoo puheessaan käsittelemiänsä aiheiden liittyvän viimeaikaisiin tapahtumiin puhuttelemansa yhteisön asuinympäristössä. Maria puhuu antirasistisesti ja kehottaa kuulijoita antirasistiseen ajatteluun ja toimintaan. Hän lainaa Paavalin vertauksen ensimmäisestä kirjeestä korintilaisille Kristuksesta erilaisista jäsenistä koostuvana ja ruumiina ja tulkitsee sitä vertauksena yhteisöstä, jonka jäsenien pitäisi hyväksyä toistensa erilaisuus ja nähdä erilaiset jäsenet samanarvoisina. Maria muodostaa siis ajankohtaisen tilanteisiin ja omaan antirasistiseen tarkoitukseensa sopivan tulkinnan Paavalin sanoista. Ja hän esittää peräkkäisiä kysymyksiä siitä, ketkä olisivat nykyyhteiskunnan heikommat jäsenet. Ja Maria esittää, että rasismi on yhteiskunnallisesti haitallinen ja hajaannuttava, mikä on antirasismin yksi keskeinen argumentti rasismia vastaan. Hän viittaa myös siihen, että rasismi on yhteiskunnallisesti epäoikeudenmukainen ja epätasa-arvoinen. Ja Maria nimeää yhteisen heikompina jäseninä lapset ja muukalaiset, eli siirtolaiset. Vaikka siis Maria ei puhu suoraan Jasminasta, hän nostaa esiin ne kaksi sosiaalista kategoriaa, joihin tyttö kuuluu ja korostaa, että Jasmina on kaksinkertaisesti ja intersektionaalisesti toisautettu. Ja Maria onnistuu tavoittamaan yhden Jasminan kiusaajista. Tilaisuuden jälkeen yksi poika kertoo Marialle kirkon oven takaa ripittäytymistä muistuttavassa kohtauksessa, että hän tietää tytön kiusaamisesta ja on mukana kiusaamisessa, mutta ei halua enää osallistua siihen ja juoksee pois. Pojan tunnustuksen jälkeen Maria jatkaa antirasistista toimintaansa soittamalla poliisiin ja
Hän kuitenkin joutuu tiedostamaan oman oikeutensa rajallisuuden. Puuttua Jasminan tilanteeseen poliisivirkailija ei voi tehdä mitään konkretioiden puutteessa ja viittaa siihen, että ei ole tapahtunut tekoja, vaikka laiton uhkailu onkin sanallinen teko. Olen tarkastellut Marian ja muiden henkilöhahmojen käsityksiä rasismista ja niiden välisiä eroja. Ja analyysin kohteina ovat olleet myös heidän asenteensa rasismin, eli se, miten he suhtautuvat siihen yhteisen, yhteiskunnan ja yksilön tason ongelmana. Olen eritellyt näitä kysymyksiä saadakseni tarkemman kuvan siitä, millaisia käsityksiä rasismista ja asenteita siihen teos nostaa esiin ja millaisten käsitysten ja asenteiden puolella se asettuu tendenssiromaanina. Olen lähtenyt liikkeelle siitä, että useimmilla lukijoille henkilöhahmo on kerronnan tärkeimpiä aspekteja, ja näin ollen henkilöhahmojen näkemysten ja kautta tendenssiromaanina luettava teos voi siis ottaa kannan käsittelemiinsä yhteiskunnallisiin kysymyksiin. Rastas kirjoittaa, että rasismin määritelmät vaihtelevat muun muassa sen mukaan, kuinka laaja teoria rasismista pyritään muodostamaan. Laajimmissa rasismin määritelmissä tarkastellaan rasismin taustalla vaikuttavia ideoita, sen erilaisia ilmenemismuotoja ja seurauksia, ja niiden mukaan rasismin alla kuuluvat sekä erilaisten puhe- ja esitystapojen biologiseen, etnistävään tai kulttuuriseen radullistamiseen kytkeytyvät ideologiset sisällöt, että näiden puhe- ja esitystapojen seuraukset. Maria ei sanallista hyväksymänsä tai luomaansa rasismin määritelmää, mutta hänen rasismikäsityksestään voi muodostaa kuvan hänen pohdinnoistaan rasismista ja hänen omasta rasistisuudestaan ja muiden henkilöhahmojen rasistisuudesta. Ja hänen käsitystään on siis aiheellista pitää laajana, sillä Maria pohtii rasismia paljon ja on tietoinen sen merkitsemistä yhteiskunnallisista ongelmista ja sen seurauksista yksilön tasolla. Ja lisäksi hänen käsityksensä kattaa ilmiön monet muodot, siis biologisen, kulttuurisen ja sen alle kuuluvan uskonnollisen, etnisen, rakenteellisen ja arjen rasismin sekä avoimen ja tiedottoman rasismin. Ja Rastas kuvaili rasismin suppeita määritelmiä sellaisiksi, joissa rasismiksi määrätään vain tietynlaiset opit, kuvitelmat ja asenteet sekä niihin sitoutunut toiminta. Ja tällöin tiedostamaton rasismi jätetään määritelmän ulkopuolella, eikä huomioida, että rasismista irtisanoutuva henkilökin voi tiedostamattaan uusintaa rasistisia ajattelutapoja ja toimia rasismia tuottavilla tavoilla. Ja kirkkoherran näkemystään kautta vieras esittää siis yhtenä mahdollisena teoksenarvojan näkökulmasta kritisoitavana käsityksenä tällaisen suppean käsityksen, ja lukija saa siitä kuvan Marian ja kirkkoherran kahdesta dialogista, joista ensimmäisessä kirkkoherra kieltää lasten rasistisuuden mahdollisuuden. Otteen kolmatta ja kahta viimeistä virkettä tulkitsen kirkkoherran hyökkäykseksi Marian näkemyksiä ja toimintaa vastaan sekä yritykseksi herättää hänessä syyllisyyden tunto. Kirkkoherran näkemys siitä, ettei lapsia voi kutsua rasisteiksi, liittyy siihen, että hän pitää lapsia ja heidän toimintaansa viattomina. Hän kuvailee lasten tekemää kiusaamista viaton adjektiivilla kerronnan jossakin muussa kohdassa. Kirkkoherra muualla perusteli lapsiin kohdistuvan rasismisyytöksen kiistämistä myös sen vakavuudella, jos rasismisyytöksen painosta ja pyrkimyksestä välttyä sen leimasta. On kirjoitettu myös sosiologiassa tähdissä rasismin tutkimuksessa. Jasminan pahoinpitelyn jälkeen Maria saa kuulla poliisilta, että yhden tyttöä kiusanneen ja häntä vastaan hyökänneen lapsen isällä oli maahanmuuttovastaisia näkemyksiä. Ja ne vaikuttivat hänen poikansa ajatuksiin. Pojan aloitteista Jasminan kiusaaminen muuttui rasistiseksi ja yhä vakavammaksi, koska fyysiseen väkivaltaan päättyvän kiusaamisen taustalla ovat yhden lapsen isän maahanmuuttovastaista rasismia sisältävät näkemykset. Ja nämä hyväksyvät myös Jasminan kiusaamiseen osallistuvat lapset. Kiusaamista ja väkivalta on syytä nimittää rasistisiksi, vaikka lapset eivät tiedäkään, mitä rasismi
on. Ja jos minun tarinalla siis taas antaa didaktisen esimerkin siitä, että myös tiedostamattomalla rasismilla ja vanhempia lapsilleen kertomilla rasistisilla näkemyksillä voi olla konkreettisia ja vakavia seurauksia. Kirkkoherra vähättelee rasismin yhteiskunnallista merkittävyyttä ja rasistisia puhetapoja hän ei pidä ongelmana, vaan hänen mielestään niistä tekevät ongelman ne, jotka provosoituvat niistä ja tulkitsevat yksittäistapauksia rakenteellisesta rasismista kumpuaviksi syrjintätapauksiksi. Hänen mielestään rasismin näkeminen kaikkialla tuottaa ryhmäkeskeisiä asetelmia, jotka korostavat eri ryhmiä ja niihin luotaitojen ja yksilöiden välisen kuilun ja syventävät, tai korostavat sitä ja syventävät sen, vaikka kirkkoherra kritisoi ryhmäkeskeistä ajattelua, hän itsekin tuottaa ryhmäkeskeisen asetelman rasismin eri tavoin suhtautuvien välillä. Ja kirkkoherran asenne rasismin etsimiseen, siis lainausmerkeissä, joka on antirasistinen pyrkimys, muistuttaa sitä suhtautumista antirasismiin, että jotkut näkyvät sen politiikan radikaalina muotona, ja taas nostaa siis esiin tällaisen asenteen kirkkoherran ajatusten kautta ja asettaa sen kritiikin kohteeksi Jasminan tarinalla. Ja kirkkoherra kuvaili siis yleistä suhtautumista rasismiin nimenomaan tarinan maailman Suomessa. Hänen mielestään rasismin näkeminen kaikkialla ja on Suomella tyypillinen ongelma. Kirkkoherra teki yleistyksen siis suhtautumisesta rasismin fiktiivisessä Suomessa samankaltaisella tavalla kuin Mariakin muodostaa yleistävän ajatuksen rasismin läsnäolon merkittävyydestä. Kuvaillessaan kotimaataan lentokoneissa vieressä istuvalle hollantilaismiehellä läpeensä rasistiseksi, kuten se näki toisesta otteesta. Ja Marian sanoissa yleensä kauniina nähty Suomen esittämisessä käytetty maisema yhdistyy muukalaisvihaan ja lapsiakin koskevaan rasistiseen väkivaltaan. Yhteensopimattomia elementtejä yhdistävällä kuvauksella Maria siis kritisoi, ironisoi ja pilkaa Suomen ulkomaalaisille annettua, Suomesta ulkomaalaisille usein annettua idealisoitua imagoa. Ja kirkkoherran ja Marian näkemykset asettuvat siis toisiaan vastaan rasismin yhteiskunnallisesta merkittävyydestä, kuten myös Marian laaja ja kirkkoherran suppea rasismikäsitys asettuvat ja vastakkain ja hekin asettuvat niin henkilöhahmoina toisiaan vastaan teoksen henkilöhahmojen rakennelmassa. Jos kirkkoherran näkemystä voi lähestyä myös verisokeuden käsitteen avulla ja ajatella, että hän esiintyy teoksessa muun muassa sen edustajana ja rasismin tutkimuksessa verisokeus termillä viitataan kykenemättömyyteen tunnistaa rasismi ja tunnustaa rasismin olemassaoloa ja sen monia merkityksiä yhteiskunnalle ja yksilön kokemuksissa. Rastaan mukaan tapoihimme määritellä rasismia vaikuttaa se, miten vakavaksi ongelmaksi rasismia ajattelemme. Ja henkilöt, jotka eivät näe sitä merkittävänä yhteiskunnallisena ongelmana, suosivat yksinkertaisia ja suppeita rasismin määritelmiä. Ja kirkkoherran käsitys rasismista kuvastaa tällaista ajattelutapaa. Ja kirkkoherran rasismikäsityksen, siis suppean käsityksen, voi tulkita osittain myös vastaukseksi siihen, että Maria syyttää häntä rasismista, kun kirkkoherra sanoo, että Jasminan kokema uhka voi tulla perheen sisältä ja sen taustalla voivat olla perheen arvot ja rasistisesta käytöksestä syytetty henkilö saattaa turvautua kapeimpiin mahdollisiin määritelmiin vastatessaan syytöksiin. No, kirkkoherran sanallistaman suppean käsityksen kautta taus esittää siis juuri tällaisen reaktion, mutta kirkkoherran käsitys on muutenkin Marian käsitystä suppeampi. Ja Marian huomio kirkkoherran oletukseen rasistisuudesta pitää paikkansa. Taus siis esittää erilaisia rasismikäsityksiä ja asenteita henkilöhahmojen käsitysten ja asenteiden kautta. Ja rasismin teema rakentuu teoksessa tarinan erityisesti Jasminan tarinan tapahtumien kautta ja myös henkilöhahmojen asenteiden ja käsitysten sekä minäkertojan rasismikeskeisen ajattelun kautta. Ja Marian muiden henkilöhahmojen rasistisuutta koskevat tulkinnat ovat joskus mielivaltaisia tai jäävät auki, mutta Jasminan tapauksessa hän on oikeassa ja sillä elementillä taas asettuu
hänen laajan rasismikäsityksensä puolelle ja sellaisen antirasistisen ajattelu- ja toimintatavan puolelle, jossa rasismiin kiinnitetään paljon huomiota ja sitä pidetään merkittävänä yhteiskunnallisena ongelmana. Ja vieras asettaa antirasistisen ajattelun ja toiminnan tavoiteltavaksi ihanteiksi ja esittää joissakin tilanteissa rasistisesti ajattelevan, puhuvan ja toimivan Marian hahmon kriittisesti, siis lopulta teos suhtautuu kuitenkin hänen hahmoonsa hyväksyvästi ja antaa didaktisen esimerkin siitä, että myös ei-valkoiseksi rodullistettu ja rasismin kohteena oleva ja rasismia havainnut henkilö voi ajatella, puhua ja toimia rasistisesti, mutta loppujen lopuksi Maria pystyy kuitenkin kehittymään yhä antirasistisemmaksi ja näkee vierauden arvona. Ja tämä on sitten tendenssiromaanin yksi keskeinen pointti, vaikka se on vähän epätavallinen tendenssiromaani sen takia, että sen minäkertoja on epäluotettava. Ja nyt sitten lopetan tämän luennon tai esitelmän tähän, kun mä en nyt mene Statovcin teosten analyysiin, kun ne ovat aika monimutkaisia ja sitten mä vaan olen tarkastellut esimerkiksi näitä uudempia siirtolaisuusromaania vähän niin kuin erilaisten rasismin esitysten kannalta ja ehkä niin kuin on joitakin muutoksia huomattavissa 2020-luvun uudemmissa siirtolaisuusromaaneissa verrattuna vaikka aiempiin tai jopa 2010-luvun siirtolaisuusromaaneihin, että niin kuin mun mielestä voi olla esimerkiksi siirtolaisromaaneille tyypillisten aiheiden käsittelyn kannalta jonkinlaisia siirtymiä tai muutoksia tämän siirtolaisuusromaanin alalajissa, mutta kiitän nyt sitten huomiosta ja jos on jotain niin kommentteja tai kysymyksiä. Yes. Kiitoksia paljon Riikka Pulkkisen lähiluvun esittelemisestä meille. Onko kenelläkään kysymyksiä? Nimittäin minulla olisi pari kysymystä. Onko siellä Marilla kysymys? Kiitos esitelmästä. Se on suuri kysymys, mistä kumpusi ajatus lähteä tutkimaan juuri tätä romaania, tätä kysymystä. Ja toisekseen tuo rastas, johon viittasit, puhuitko Anna Rastaasta? Joo, siis kyllä puhuin Anna Rastaasta, kun olen hyödyntänyt hänen sosiologian tai sosiaalipsykologian alalle kuuluvia tutkimuksia, ja nyt sitten vähän yritin esitellä sitä, että miten olen käyttänyt niitä kaunokirjallisten teosten analyysissä, kun vähän se saattaa olla aika uusi tutkimusmenetelmä, että kun mä en ole lukenut vähänkään samankaltaista tutkimusta näistä kysymyksistä. Että siis vieras, siis sen takia se valikoitui niin kuin varmaan useammista syistä kolmanneksi kohteteokseksi Statovcin teosta rinnalla, siis esimerkiksi sen didaktisuuden takia, että se on niin erilainen kuin Statovcin teokset, koska niin kuin ehkä niitäkin voi sanoa jossain määrin tendenssiromaaneina, mutta ne eivät kuitenkaan ota näin niin yksiselitteisesti tai yksiviivaisesti kantaa kaikkiin käsittelemiinsä yhteiskunnallisiin kysymyksiin ja myös niin kuin niissä käsitellään toiseuttamisen muita muotoja, siis esimerkiksi sitä queeryyteen liittyvää ja niin kuin jossain määrin myös luokkaan liittyvää, mutta en ole siis itse tarkastellut sitä, että mä vaan ajattelin, että vieras voisi olla jonkinlainen hedelmällinen vertailukohde sitten niillä romaaneilla. Ja siis varmaan niin kuin ihan alussa, kun mä mietin, että mitä teoksia voisin ottaa tutkimuksiin, siis mun ohjaaja Saija Isomaa suositteli sitä aikoinaan, tai niin kuin sanoi, että varmaan kannattaa lukea sekin teos, kun hän on kirjoittanut parissa artikkelissaan siitä. Jes, onko muita kysymyksiä?
Mä voisin kirjallisuustieteen ulkopuolelta kysyä. Itse asiassa mä katsoin, että Riikka Pulkkisen tämä vieras oli itse asiassa 2012, kun tämä oli julkaistu, niin neljänneksi myydyin kirja silloin. Eli tätä on selkeästikin tendenssiromaania on luettu paljon. Mutta mitä sä ajattelet, niin onko tällainen niin kun, rasismin viittava, rasismista kertova kirjallisuus, niin onko tämän kautta niin kun, syntynyt julkista keskustelua Suomessa? Osaatko sanoa silleen, että onko nämä niin kuin lyöneet läpi silleen, kirjailijoiden ajatukset näissä kirjoissa silleen, että ne on niin kuin vaikuttanut julkiseen keskusteluun mitenkään? Osaatko sanoa? En tiedä siis, miten sitten vaikutti se julkiseen keskusteluun, mutta varmaan se suosio vaikutti jollain tavalla. Ja mä en ole lukenut oikeastaan siis hyvää tai pahaakaan vastaanottoa siitä teoksesta, että täytyy myöntää, että en tiedä. Ja, mutta siis niin varmaan, kun Pulkkinen on aika tunnettu kirjailija ja myös Tatovčiikun kansainvälisesti ehkä tunnetuimpikin kuin Pulkkinen, että varmaan siis heidän sisään millaisia aiheita he ovat valinneet ja teoksiinsa on saattanut vaikuttaa vaikka lukijoiden ajatteluun tai julkiseen keskusteluun. Mä olisin itse asiassa vielä kysyä sellaista, että en tiedä missasinko, mutta mä muistan, että sulla oli joskus, oliko sulla maahanmuuttajakirjallisuuskäsite jossain välissä tai muuttaneiden kirjallisuus, niin miten sä päädytkö tähän siirtolaiskirjallisuuteen sitten, tai miksi ei maahanmuuttajakirjallisuus? Siis joo, siis kyllä mulla oli se maahanmuuttokirjallisuuden termi aika pitkään, siis sitä, no se maahanmuuttajakirjallisuus taisi olla vielä ihan alkuvaiheissa, kun mä kuitenkin mietin sitä, että pitäisi jollain tavalla erottaa se, että mä en käsittele kuin biografisen taustan perusteella näitä teoksia, ja maahanmuuttajakirjallisuus on nimenomaan se biografian perusteella hahmotettu, mutta sitten siis itse keksin sen maahanmuuttokirjallisuustermin, mutta vaan jotenkin mietin sitä, että se siirtolaisuuskirjallisuus olisi ehkä neutraalimpi ja myös laajempi, koska jos sanotaan, että kyseessä on maahanmuuttokirjallisuus, sitten kenen näkökulma otetaan, että ja vaikka niin kuin täällä asuneen niin sanotun etnisen suomalaisen, ja onko sitten se kuitenkin neutraali termi, kun näissä teoksissa halutaan kuitenkin korostaa maahanmuuttaneiden henkilöhahmojen ja kertojien kokemuksia, kun siis vaikka mun kohdateoksissa on juuri minä kertojia, siis siirtolaisminä kertojia, ja tämä on aika yleinen keino kuin muissakin siirtolaisuusromaaneissa, siis sitten päädyin tähän, että ja varmaan ja jos niin kuin yritetään kääntää sen migration literature termin sananmukaisesti, siis eikö se ole siirtolaisuuskirjallisuus laajemmin, että niin kuin kyse ei välttämättä ole siinä kuin nimenomaan maahanmuutosta, tai tämä ehkä antaa sellaisen neutraalimman ja laajemman näkökulman kuin se maahanmuuttokirjallisuus olisi antanut. Juurikin niin. Onko sinne tullut vielä, mulla on vielä yksi oma ajatus, minkä varmaan voin nyt sanoa, semmoinen, että mä itse olen tutkinut siis 1970-luvun suomalaista kirjallisuutta, ja jotenkin tällainen, niin kuin, kuuntelee sua ja sitä, että miten niin kuin se rasismi tunnistetaan nykykirjallisuudessa ihan selkeästi ja nostetaan ylös ja alleviivataan sen toksisuutta ja niin poispäin ja problematisoidaan sitä muutenkin. Niin 1970-luvun suomalainen kirjallisuus oli kyllä täysin rasismisokea, että se, niin kuin, se jotenkin, se on varmaan niin kuin 1970-luvun kirjallisuudesta, suomalaisesta kirjallisuudesta saa varmaan aika hyvän kuvan siitä, miten suomalaiset ja suomalaisuus näki rasismin silloin 70-luvulla. Että se oli sellaista niin kuin täysin luonnollinen asia, että niin kuin erilaisille ihmisille naureskellaan tai pidetään, nimitellään ja niin poispäin. Se niin kuin heijastuu sieltä kirjallisuudesta todella vahvasti, että ei todellakaan problematisoida sitä, että romaanihenkilöt käyttäytyvät rasistisesti tai puhuvat rasistisesti. Se on sitä tavallista chit-chattia vaan silloin, että Suomi on onneksi mennyt eteenpäin ja kirjallisuus hienosti sitä peilaa. Joo, kyllä siis varmaan mun pitäisi tutustua myös sun kohdateoksiin, että kyllä
ne yhteiskunnalliset keskustelut ovat vaikuttaneet paljon myös kirjallisuuden representaatioihin ja myös vaikka katsoo 90-luvun teoksiakin tai niin kuin joitakin teoksia, esimerkiksi sitä Arto Salmisen Turvapaikkaa, vaikka jos se on niin kuin selkeästi rasistisiin stereotypioihin pohjautuvia kuvauksia, että niin kuin nykyään ei enää tällaisia ole, tai vaikka jos oli jossakin määrin esimerkiksi Anja Snellmanin Parvekkajumalat-romaanissa, vaikka joka ilmestyi varmaan 2010, että sillä oli aika kielteinen vastaanotto, vaikka niin kuin siinä on myös sellainen tarinalinja, jonka niin kuin voi ajatella vähän vastapainottavan mun mielestä sitä, mutta kuitenkin siis kun rakentui jotenkin somaleihin ja islaminuskoisiin liitettyihin väkivaltaisiin ja kielteisiin, siis hyvin kielteisiin rasistisiin stereotypioihin, että mä luulen, että nykyään jos kirjoitettaisiin sellainen teos, sitten sillä olisi erityinen negatiivinen vastaanotto ja siis jotenkin kyllä myös kaunokirjallisten representaatioiden keinot ovat menneet eteenpäin ja muuttuneet yhteiskunnallisen keskustelun myötä, ja kun siis mun mielestä on kuitenkin yleensä, ehkä yleisesti ottaen sellainen nousutietoisuus suomalaisessa yhteiskunnallisesta keskustelusta vaikka etnisyyteen, rotuun lainausmerkeihin tai kulttuuriseen identiteettiin liittyvissä kysymyksissä, siis tämä näkyy kyllä selkeästi kaunokirjallisissa representaatioissa. Kyllä. Jes, sieltä vielä. Kiitoksia. Tosiaan tulin tänne 10-15 minuuttia myöhässä ja sanon tämän nyt ääneen sen takia, että pahoittelen, jos tämä, mitä tuun kysymään, onkin just sellainen asia, mitä sä oot kerennyt tässä sanoa. Olin jakamassa julisteita yliopistolla, se oli se syy, julisteita tästä meidän kampanjasta. Mutta mun kysymys sulle on se, että kun teet tämmöisestä hyvinkin ajankohtaisesta ja vaikeasta aiheesta väitöskirjaa, miten tärkeää sulle on päästä puhumaan näistä kysymyksistä? Ja sitten pienenä alakysymyksenä, kuinka merkitsevää tai miltä tuntuu olla puhumassa täällä? Siis kyllä tuntuu hyvin tärkeää olla vaikka puhumassa täällä tai ylipäätään siis myös sellaisella yleisöllä, joka ei ole välttämättä sitä suppeaa tiedä yleisöä, että siis kyllä on tärkeää, että tällaisista yhteiskunnallisista kysymyksistä ja myös siis näitä yhteiskunnallisia kysymyksiä käsittelevästä kirjallisuudesta puhuttaisiin sitten laajemmallakin yleisöllä, ja siis kyllä niin kuin, siis mä vaan välillä siis mietin sitä, että itse en oikeastaan pidä niin paljon esiintymisestä, tai niin se on varmaan muuttunut vähän vuosien varrella, kun olen tottunut puhumaan vaikka luennoilla tai pitämään esitelmiä, mutta siis jotenkin pitää tasapainoa tällaisen välillä, että kyllä, mutta myös siis mun tutkimus on yhteiskunnallisesta näkökulmasta niin tärkeää, että sitä on tärkeää esitellä, ja kyllä kun puhun mielelläni siitä. Joo, kiitos, että täällä järjestetään pizzaa ja tiedettä tapahtumaa nytten, että yliopiston tiedemiehet ja tiedennaiset ja kaikki muut tieteilijät, niin hyvä, että sieltä norsunluutornista tullaan tänne jonnekin muualle kuin yliopistolle. Onko vielä sieltä? Yes, kiitos. Mä en ole miettinyt mun kysymystä mitenkään valmiiksi tietenkään, mutta mä lähdin miettimään sitä, että onko sillä väliä, että kuka kirjoittaa näistä asioista? Nyttenkin kun on ollut ehkä puhetta siitä, että kuinka tällaista niin kuin rasismikeskustelua kirjallisuudessa, fiktiivisessä kirjallisuudessa hallitsee tosi paljon ehkä niin kuin etnisesti valkoiset suomalaiset ihmiset, niin viekö se siitä sanomasta jotain pois ehkä, tai onko siinä jotain ongelmaa? Siis mä en tiedä, mitä mieltä olen siitä, kun mulla on vähän niin kuin on ollut sellaisiakin ajatuksia, että totta kai on tärkeää, että myös vaikka etniset vähemmistöt saisivat niin kuin niin sanottuja edustajia ja omaa ääntä ja voisivat kertoa vaikka niin kuin sellaisista
kokemuksista fiktion puitteissa, joiden kaltaisia he tai vaikka heidän läheistänsä tai ystävänsä ovat kokeneet, niin kuin yhtäältä kyllä tämä on tärkeää, mutta siis itse olen tehnyt juuri siis sellaista tutkimusta, että niin kuin se on riippumaton kirjailijan biografisesta taustasta muun muassa sen takia, että niin kuin, se on vähän erikoista, että tämän aiheen käsittelyssä niin kuin kirjallisuustieteissä siis aiemmin on tehty siis ainakin Suomessa melkein vaan niin, kuin niin sanottua maahanmuuttajakirjallisuuden tutkimusta siis biografisen perustein, kun yleensä tämä on aika kuin harvinainen tapa tehdä kirjallisuuden tutkimusta, tai se tuntuu vähän vanhanaikaiselta, ainakin siis mun mielestä Suomessa sitä pidettäisiin niin kuin muussa yhteyksissä hyvin vanhanaikaisena, että siis en tiedä, että sillä on puolensa ja varmaan on siis tärkeää, että myös niin kuin omien kokemuksien esittämisestä sitten, tai niin kuin niistä voi kirjoittaa tai niiden kaltaisista kokemuksista ja voi luoda siis sellaisia vaikka epästereotyyppisiä ja uskottavia siirtolaishenkilöhahmoja, mutta toisaalta siis mä en tiedä, onko väliä lainkaan kirjailijan taustalla. Tai niin kuin, tietenkään niin kuin sen ei pitäisi olla ongelma, että joku vaikka aiheeseen hyvin perehtynyt ja lukenut tai vaikka taustatutkimusta tehnyt valkoinen etninen suomalainen kirjailija haluaa käsitellä näitä aiheita. Että, ja jos niin kuin siis riippuu siitä, että miten niitä käsittelee, että niin kuin ei luo vaikka sellaisia kielteisiä tai stereotypioihin kuin kritiikittömästi pohjautuvia esitelmiä ja sitten niin kuin siinä ei ole ongelmaa. No, pakko jatkaa nopeasti tästä. Itse siis tutkin 1970-luvun kirjallisuutta, mutta olin historian tutkija, ja minulla juurikin se kiinnostaa äärimmäisen paljon kirjailijan taustat ja kirjailijan intentiot ja sitä, miten kirjailija itse on yhteiskunnassa. Ja tämä on kirjallisuustieteessä varmasti todella erilainen näkökulma lähtökohtaisesti tosi usein. Ja tuosta pakko johtaa vielä äskeisestä kysymyksestä tai kommentista, niin se, että meillä oli eilen toi viime lauantaina työväen kirjallisuuden päivä, missä keskusteltiin sitten siitä, että yhteiskuntaluokkaa sitten pidetään yllä. Työväen luokastakin keskustelee tosi usein keskiluokkaiset ihmiset ja saattavat kirjoittaakin keskiluokkaiset kirjailijat, niin tämä on tällainen probleema, pohdittiin viime lauantaina, niin kuin monet täällä tietääkin. Onko vielä? Pitäisikö meidän tähän päättää? Pizzaa, tai siis taisi olla nytten piirakkaa ja tiedettä happeningia. Tästä se alkoi tämä esitelmäsarja toivon mukaan. Että kiitoksia kaikille, jotka tuli. Ja kiitos Flora.